ohjelmassa on Mestiksen runkosarjaottelu Keupa HT Tuto Hockey. Meillä on haastattelussa Tuto Hockeyn päävalmentaja Miikka Elomo. Keupa HT on tänään kotijoukkueena vastassa. Minkälaisin miettein Tuto lähtee illan kamppailuun? No kyllä me tullaan aika vakavina tullaan. Viimeksi täällä hävittiin ja meille on nyt tärkeää ottaa noita pinnoja. Ja oli vähän repaleinen viikko, että jää suli tuolta meillä kotihallista. Ja oltiin tuolla niin sanotusti junioreiden parissa, että Varissuolla ja sitten Kaarinassa, mikä oli ihan piristävää kyllä, että näki sitäkin puolta, että vakavina, mutta valmiina ollaan pelipaikalla. Tällä kaudella olette kaksi kertaa kohdannut Keupa HT, voititte Turussa ja sitten tällä Keuruulla, niin hävisitte moninaisten vaiheiden jälkeen. Mutta miten kuvailisit Keupaa vastaan, kun pelataan, niin mitkä on ne avainasiat, mihin pitää iskeä, jotta voitto kairataan? No asenne pitää olla ihan sata, että Keupa joka jätkä on sitoutunut joka ilta ja sitten sen lisäksi niin erittäin luisteluvoimainen joukkue. Et jos ei ole niin kuin valmis siihen peliin, niin siinä äkkiä sitten takaa jo asemassa ja se on vaikea tulla sieltä. Pelin alku on erittäin tärkeä, koko eka erä ja siinä mä näkisin niin, että viisikon tiiviys on se, että meidän pakka pysyy niin kuin kasassa ja ei lähetä siihen, vaikka se lämmittää mun silmä ja sun ja katsojien, että mennään ihan päästä päähän. Et pidetään kuitenkin semmoinen niin kuin kontrolli siinä omassa pelaamisessa. Ja mikäli se ei riitä, niin sitten mennään päästä päähän ja katsotaan, niin kuin, että kummalla riittää. Mites kuvailisit tämän kauden Mestistä ylipäätään? Te olette kakkosena sarjassa ja pisteerot on todella pienet. Mikä olisi sun näkemys niin sarjan tasoon tällä hetkellä? No, kyllä mä rehellisesti olen sitä mieltä, että sarjan taso on noussut ja se ei välttämättä johdu siitä, että on tullut parempia pelaajia tai näin. Että täällä on aina ollut hyviä pelaajia, mutta pelitapa on mennyt nyt pelaavampaan suuntaan. Aika vähän on niin kuin trappissa seisomista. Tämä on mun mielestä oikea linjaus niin kuin valmentajilta, että pelataan kiekkoa, koska se vie näitä nuorempia tulevia tähtiä eteenpäin ja samalla niin kuin se peli on. Se on erittäin vauhdikasta, että se on jopa vauhdikkaampaa kuin liigassa niin kuin aika ajoin. Tosi tasainen, me ollaan toisena ja meillä ei ole yhtään helppoa iltaa ollut, että joutunut sen 60 tai rankkareihin asti painimaan. Tosi tasainen ja jos yksi kaveri nukkuu, niin se ketju on noin pulassa ja sen jälkeen on joukkue pulassa. Mä pidän kyllä tästä suuntauksesta, mihin Mestis on menossa. Keupa otti tuossa viikolla tappio Jokipoikia vastaan. Luvassa on varmasti jännittävä kiukkuinen kotijoukkue. Ei muuta kuin erittäin paljon onnea tulevaa ottelua ja tsemppiä. Kiitos. Kiitoksia. Kaksi haastattelussa on Keupa HT päävalmentaja Mikko Heiskanen. Tänään vastassa Tuto Hockey sarja 2. Teemapelejä on ollut viimeiset ottelut Keuruulla ja viimeisistä 5 ottelusta 3 pistettä. Miten Keupa HT lähtee kiilottamaan tänään lasiaa, jotta 3 pistettä jäisivät Keuruulle? No sarja 2 vastassa, niin eihän tässä ole muuta kuin tulta päivää. Että ei me tässä ole muuta kuin uutta tulee ja uutta pökköä pesää, vaan ei me lähdetä muulla kuin älyttömällä taisteluilmeillä tuohon liikenteeseen ja täydellä virityksellä kohti tulta. Vuodenvaihteen jälkeen on ollut pikkasen hikisempää tuo tekeminen. Näkyykö se jollain lailla tuolla kopin puolella, mikä on miesten henki joukkueessa? No totta kai voitot tuo aina semmoista henkistä hyvinvointia siihen ja tappiot sitten nakertaa sitä, mutta en mä näe siinä, ei tässä on oikoteita onnea, se on vaan työn kautta tehtävä hommaa ja entistä tiiviimpänä oltava ja yhteiseksi porukaksi tultava, että totta kai voitot ruokkii ja niitä tässä niin koko ajan metsästellään ja pyritään parantamaan ja ollaan mietitty paljon, että mistä se johtuu, että täällä kotona on vähän peli tökkinyt, mutta en mä näe työn kautta, ei ole oikotietä. Tänään teillä on kokoonpanossa 17 miestä. Vähän repaaleiselta joukkue näyttää. Miten luulet, että miten jätkät jaksaa 60 minuuttia? No onhan toi loistava mahdollisuus jätkille astua tuohon isompaan rooliin, ketkä on vähän vähemmälle peliajalle jäänyt. Että ei ne ole kuin nimiä kuitenkaan selässä ja ihan sama. Kaikki ne pelata osaa siinä ja muuta. Että niin kuin mä sanoin, niin ei sen yhtenäisempi se on se homma oltava ja muuta, että en mä,
en mä niinku kattele, että monta siellä on. Me pelataan vaikka yhdellä kentällä tai muuta, että ei sillä ole mitään väliä. Sulla on toi logo tuossa rinnassa ja sille tässä pelataan. No tänään on vastassa noi turkkulaiset, niin mitkä on ne avainkohdat, mihinkä Keopan tulee iskeä, jotta Tutohakkeen kaatuu? No ensinnäkin meidän on puolustettava todella tiiviisti ja kurinalaisesti, ja sitten on iskettävä paikoista maalit. Kyllä me paikkoja kuitenkin luodaan ja ei se siitä ole kiinni. Sitten täytyy olla terävänä niissä hommissa, että pyritään pitää kiekkoja saamaan kaverille alivoimaa ja rikkeitä sieltä ja pyritään sitä kautta saamaan tonne noin. Ja semmoinen röyhkeys. Ja se on yksinkertainen peli. Pelataan yksinkertaista ja laitetaan limppuun maalille ja mennään sinne maalille. Sieltähän ne maalit tulee. Jos meet pizzalle, niin saat pizzaa. Jos meet maalille, saat maaleja. Tänään ei mennä pizzalle, tänään mennään tekemään maaleja. Kiitoksia Mikko Pönö Heiskanen. Kiitos. Aloitus Tutopäädystä. Tuto voittaa aloituksen. Carson pistää kiekkoa eteenpäin. Sitten siinä Mikkolainen ei saa kiekkoa keskialueen puolelle. Pomppii ja pomppii. Keupa saa pidettyä alueella. Ja syntyykö siitä sitten paikat? Nyt on tulossa rangaistus, mutta sieltä tulee maali. Siirretyllä rangaistuksella nähdäkseni siitä. Keupa siirtyy kotijohtoon, kun... Niin, siellä ruoska käy. Takakulma ja 1-0. Joo, siinä tuli tommonen korkea kiekko tohon siniselle. Keupan pakki piti hyvin viiva. Ja siitä rakennettiin tsekkivahvistus Andrekselle paikka ja täältä oikealta lähestyy ja tonne vasemman puolen alakulmaa, ehkä semmoinen 10-senttinen. Aivan loistava laukaus just oikein oppisesti sinne kilven ja polkkarin väliin. Tohon paikkaan tehdään eniten maaleja kuulemma tilastojen mukaan. Kova laukaus ja raitin oli mieheltä, niin hieno, se lähti. Hieno veto. Ja sanotaanpa miehen nimi, mä nimittäin kuuntelin tuota Elite Prospectsista, miten näitä ulkomaalaispelaajien nimiä oikein lausutaan. Ei se nyt paljon tämän miehen nimen lausuminen eroa suomalaisittain, mutta Tomas Andres oli se versio siellä. Ja kiekkoon Ville heittää kiekko alueelle ja lähtee saman tien vaihtoon Hudek. Nyt kiekko poppii sitten Keupalta. Tuto pelaajille ja Kuru tulee siitä Pulliaisen syötöstä, heittää kiekon maaliin ja tasoittaa ottelun 1-1. Nopeakko kuitti ja oli siinäkin ranteessa koordinaatit kohdilla. Joo, taisi olla taas se sama paikka, mihin äsken Hudek korjaan toi Andres laitto, eli kilpipuolen alanurkka. Vähän Keupa sähläs siinä omissa kiekon kanssa, ei ollut semmoista selkeää ratkaisua ja Tuto pääsi kiekkoon. Ja hyvälle maalintekosektorille Pulliainen ja Keinänen on näitä mestislegendoja täällä Tutossa, niin ei ne nämä herrat yleensä noista paikoista erehdy. Uru Pulliasta ja kumppaneita. Ja siitä haastattelu. Pulliainen. Hemppu Pulliainen. Ja haastattelussa on Keupa HT:n Hemppu Pulliainen. Ensimmäinen erä 20 minuuttia takana taululla 1-1. Väkevää vääntöä, paikkoja puoli ja toisi. No joo, tarkkaa pelaamistahan se on niin kuin ounasteltiinkin. Ja pitää olla itse kiekon kanssa huolellisia ja olla tarkkana, ettei vastusta, että pääse vastahyökkäyksiin ja näin. Siellä on kaukalossa Mestiksen kaksi kuuminta Pulliaista, Tuukka ja Emppu. Kumpi vie tänään pitemmän korre? No, katsotaan nyt, kumpi on tavallinen Pulliainen ja kumpi on sitten se parempi Pulliainen. Aika mystinen vastaus, mutta katsotaan, kumpi se lopulta on. Miten se, Emppu, aika vaikeeta ollut Keuruulla viime aikoina. Lupaatko katsomolle, että tänään pisteet jää Keuruulle? No totta kai me kaikki me yritetään ja nyt on vähän taas vaikeampi vaihe ollut tuossa meillä. Ja kyllä me tänään, mä luulen, että me ollaan huolellisempia ja tehdään enemmän töitä, niin sillä ne pisteet jää Keuruulle. Hyvä. Tästä on hyvä jatkaa. Kiitoksia, Emppu. Kiitos. Tuto, niin saa nähdä. Ylivoima on vahva osaaminen tietysti tällä joukkueella, myöskin tässä erikoistilannepelissä, kun sieltä sitten Keinäsen laukaus tulee. Urpo Lahti tämän tilanteen hoitaa ja sitten tulee kotijoukkueen kannalta tärkeä ja mieluinen purku. Toiseen päätyy Keinänen.
Pulliainen keskelle, Laineille, Laine tulee hyökkäysalueelle, lähteekö itse haastamaan ja haastaa sillä tavalla, että kiekko on maalissa etukulmasta, siitä lähtee puolustajan jaloista ja siinä sitten Urpo Lahtikin vähän vetää henkeä ja kuulosta hörkkyä. Vieraat johtavat. Vahva erikoistilanne pelaaminen. Tietysti ei kuvion päätteeksi, vaan nopea hyökkäys. Joo, pikkusen sanoisin, että nyt meni helposti tuo Urpolahdelle. Että yleensä kyllä tommoset hän ottaa. Mutta ehkä toi laukaus lähti hieman yllättäen, että siinä hyökkää rakenti itselleen tilanteen, että tuommoinen nopea yllättävä ranne ei kovin kovaa ja etunurkasta sisään tuosta hanskan kautta. Tuto vieras johtoon. Pikkus oli. Puoli minuuttia Keupa ylivoimaa jäljellä. Keupa voittaa aloituksen, Salonen. Kiekko siihen Pulliaiselle. Nyt lähtee sitten Keupa ylivoima pyörimään. Viitanen, Pulliainen. Pulliainen kiertääkö maalin? Salonen. Ja nyt niitä laukauksia sitten kotijoukkueelta. Tietysti tämä keurulaisyleisö toivoo ja vaatii! Sieltä tulee Viitaselle! Nam nam! Syöttö lapaa ja siitä ei tämä jyväskyläläislähtöinen keurulaisjoukkuetta edustava hyökkääjä ere. Kyllä, siinä saatiin nyt se ratkaiseva poikittaissyöttö aikaan perille ja mulla kerkisi jo käydä ajatus mielestä, miksi et vetänyt heti suoraan syötöstä, mutta Viitanen otti lyhyesti haltuun ja sen jälkeen ranteella, noin. Joo, on siinä kaarehdolla niin pieni pinta-ala tuota suojaa edessä, että aika helppo työ siitä oli laittaa sisään, mutta niin. Odotin, että se olisi vain timeri paukahtanut, mutta hyvä näinkin tietenkin, kun tulostaululla lukemat muuttuu 2-2. Tuukka Pulliainen ja Sherlock Heinonen. Ja haastattelussa on nyt se toinen Pulliainen, eli Tuukka Tutohokkeusta. Erittäin jännää peliä pelataan tänä iltana Keurulla, tilanne on 2-2. Näytti tuossa, että lähes noin 17 minuuttia oli teidän hallussa tuosta toisesta erästä. Miten itse kommentoisit? No, et sä väärin on nähnyt. Et sit mulla jäi mailla tänne kaverin luistimien jäähyä ja sit tasoitus, että peli on ihan uusi taas. Peli on täysin uusi. Kepa vastaan teillä aina väkeviä vääntöjä. Teillä voidothan 1-1 tältä kaudelta. Miten luulet, että mitä tuossa kolmannessa erässä pitää parantaa, jotta viette pisteet mukana Turkuun? Perusasiat huolellisemmin, niin mä uskon, että homma kääntyy meille. No mä tuossa ensimmäisellä erätaolla sun sukunimi kaimaa tuosta Kepa HT-joukkueesta Empusta. Emppua niin jututin, niin mitä luulet, että kumpi Pulliainen vie tämän ottelun nimiinsä? No, en tiedä, voiko tähän mitään muuta vastata kuin meikäläinen. Ei varmaan voi. Katsotaan, kuinka siinä käy. Tseppiä kolmanteen. Kiitti. Sitten lähtee Keupa hyökkäämään. Andres olisi tilaa, mutta ei ole. Ai, mikä paikka ja ai, mikä maali. Siinä Andres tekikin sitten viisaasti. Katsoi, että miksei mies lähde haastamaan, mutta tekikin siinä pienet kierähdykset ja kiekko salonkariin. Oli kyllä hieno maali ja pitää kyllä sanoa, että mä oon joskus tällä lähetyksessäkin vähän tuon Andresin pelaamista moittinut, mutta niin hän on kyllä parantunut koko ajan. Tässä pelissä hän on, tai minun mielestä pelannut ylivoimaisesti parhaan pelin Mestiksessä, mitä on näitä Keupan pelejä kotona nähnyt. Että siinäkin loistava syöttö ja hän teki myös se avausmaali. Ja muutenkin hän on ollut hyvä tänään. Oli kyllä niin silmät kiinni syöttöön rystyltä, mutta tiesi varmaan, että tiesi, että siellä laituri tulee. Koordinaatit GPS:ssä kohdillaan, ketjut on kaveri. Jäänyt jalat koppiin. Ja nyt myös tämä ylivoima pyörii hyvin, mitä kritisoitiin aiemmin. Keupa ylivoima oikein niin lähdet pyörimään. Riberg pistää kiekon siihen maalin kulmalle. Hyvä poikittaissyöttö ja sieltä tulee paikka pelaamolle! 4-2! Keupa johtaa tätä ottelua ja Moisio lähtee Kallella typäriin rangaistusaitiosta pois. Keupa on tehnyt tässä ottelussa nyt sitten toisen ylivoimamaalinsa. Ja ei se kalpene tuolle Viitasen edelliselle ylivoimamaalille. Kyllä oli hieno maali. Ei voi muuta sanoa. 4-2 ja tässä vahingossa vähän innostuu.
Joo, tolleen kun saadaan noin poikittaissyötöt pelattua lavasta lapaan, niin päästään yleensä laittaa aika tyhjiin sitten loppujen lopuksi tuo maali. Roope päätti, että nyt meni luukut kiinni ja meni kans, että on ollut kyllä loistava sen jälkeen. Kiekko viivaan, Keinänen nostaa kiekon maalille. Kiekko menee kulmaukseen, kuruu 16 sekuntia jäljellä. Nyt täytyy nopeasti tulla ratkaisuja turkulaisilta ja sitä myöskin yritetään. Keinänen kiekko keskialueelle ja tämä oli tässä. Ei tästä enää nouse siinä. Keinänen pistää ränniä pitkiä. Vieläkö tulee maali? Kyllä tulee. Siitä tulee Friberille sitten maali. Jere Friberille sitten maalia, 5-2 ja nyt käydään tässä vaiheessa kiittämään, no tuliko maalia vai ei, no se on nyt aivan se ja sama. Kyllä sinne sekunti vielä näytti digitaaleissa olevan, mutta menee ja tiedä. Se nyt varmaan vielä sitten tarkistellaan, että tuliko vai ei. Maalia, no se ei tämän ottelun voittajaa enää muuta, eikä mä ratkaisin mihinkään suuntaan. No, että jos tahdot tehdä minut onnelliseksi, niin osta minulle ruusu. Tänään jaettiin ruusuja tuolla ovella Ladies Night. Siellä oli Markus Lahtinen ja kumppanit, jopa joukkueen johtaja tuolla ovella. Ehkä näitä naisten iltoja kannattaisi järjestää useamminkin. Näin se varmaan on. Siellä vielä Moisio kyselee varmaan, että jäähyissä perään, mutta en mä tiedä, mun mielestä ne oli ihan selviä. Että tärkeä voitto, Tuto on kova joukkue, sarja kakkonen ja 3 pistettä Keurulle, niin hieno juttu. Tämä antaa uskoa jatkopeleihinkin. Siellä hetken kuluttua sitten, kun siinä kuvissa vielä Urpolahti kiittää yleisöä, niin hetken kuluttua sitten kapteeni Urpolahti haastattelussa. Heti kun Sherlock on valmis, niin voimme mennä haastatteluun. Vai taitaa olla kapteeni Olli Tervo? Niin kyllä. Ja haastattelussa on voittajajoukkueen kapteeni Jani Ollitervo. Ai että taisi maistuu nämä pisteet vallan makoisalta. Joo, kyllä siitä on odottanut, että milloin tänne pääsee pelin jälkeen, kun on ollut kotona vähän tuskasta, mutta hemmetin ylpeä kyllä joka jätkästä. Kaikki laittoi niin paljon kuin lähti tänään. Vaikka vähän vajaalla mentiin, niin taisteltiin kuitenkin loppuun asti. On se mukava nähdä miestä täällä. Mä katsoin tuossa kolmannessa erässä, että laitoit kroppaa likoon ja sait kiekon aika pahasti ilmeisesti käteen. Mikä on käden kunto? Puristaa pystyy ihan hyvin liikkuun. Katsotaan, mitä jatkossa. No sillähän pitää hyvin kepistä kiinni. No ensi viikolla on sitten 3 pelin viikko luvassa. Keskiviikkona tehdään perinteinen Lappikierros ja käydään Rovaniemellä. Torstaina tulee uusi tulokas Espoo United Keurulle. Ja lauantaina lähdetään sitten haastaa tämän päivän vastustaja Tutoa. Kova viikko tulossa. Heitäpäs pistearvio, montako pistettä raavitaan viikolta kasaan. Voinko mä sanoa muuta kuin 9 tähän? Et ois, koska me oltais painittu sen jälkeen. Kiitoksia Jani ja tsemppiä ensi viikkoa. Kiitos.